Wow. Mont Blanc näkyy hienosti täältä. Siinä on ihan kiva talo. Bella Vista oli. Joo. Täällä on kaunis näkymä. Bella Vista. Täällä on muuten aika hulppea. Siinäkin tommonen Wow. Mitä nousee tän alppimaja. tästä? Aika hauskoja. Missäs on meidän? Grilli. Missäs on meidän tötsä? Tuolla. Mikä meidän tötsä? Toi antenni. Just vasta joo, tuolla. toi. Maissia. Ei se läyttärkänä